Ripustat Helenin alas, naamaksi kaulaan. Eipä tarvi kuule, eipä tarvi kuule kuuluvaa tätä. Paljonko sä kriisin kuuluu? Tämä hieno, minun hieno kamerani ottaa tästä niin hienon kuvan, että kaikki heti ymmärtää, mistä on kyse. Ja sulla on kyllä parempi toi. Ei tästä saa sitä oikein. Ja sitten ideaa saa, mutta eikä hauska. No nyt tuli aika hyvä, katsoppas kun se niinku, ikään kuin täältä joku nyt heittäisi melkein, no jää ilman nuo puolukat. No. En tiedä mikä se on, on se ihana. Kaasu hella hei. Sipirikkona vähän sanotaan. Täältä kaukaa kun katsoo, niin se on vielä erityisenä. Se on tosi hyvä. Joo. Mahtava. Sä katsotaan tuo tervan tuoksu. On se. Pyörtyisikö tässä kauakanuksessa? Ainakin alkeen mulla löytyy. Mä sain semmosen kaukaisen. Ja oikeastaan mä suoteen tehtävän ihan itse. Sä aina ottaa sitä semmoista, sitä sekoittaa. Joo. Tämä on porttu. No niin, riittää. Sinähän jännästi. Tämä on ihan helvetin hieno. Niin siitä samalta hakkoa, kun tämän löysin, niin kävin tuon maalauksen työmässä. Mikä sellaista taidetta sä nyt teet sitten? No, onko se tämmöistä ilmaisuutta? En ole kyllä pitkään aikaa, en ole maalauksia. Tuommoisia abstrakteja, joita on tuossa viime näytöksessä tehnyt. Mikä on joku lähtökohta, mikä sun taidetta? Tässä kiinnostun niinku maisemamaalauksesta Tervetuloa. Kaikki me olemme kuulleet Tiilikan legendasta jo aikojen alusta. Täällä asuu joku, joka puuttuu asioihin. Esimerkiksi jos tänne jättää juomaa, se katoaa. Minä olen päättänyt nimetä tämän voiman arkkiviivatehniksi, joka jättää piirustuksiaan minuun. Arkkitehti puhuu. Arkkitehti käskee. Luo maailma. Luo tuli, vesi, tiilikka. Thank you.
Akineet ja haittaa mittasuhteita. He feels no shame. He's only trying to take me away into the woods where I feel the pain. Arkkitehti kysyy, mitä sinä teet? Minä sanon, minä maalaan ilmaa. Maa, ilma. Arkkitehti kritisoi minua. Olet luonut pelkkää kuvaa ja häpeällisiä leluja. Luo jotain todellista. Luo ihminen. Lopulta vedenpaisumuksesta oli jäänyt jäljelle enää kaivo. I'm thirsty as hell. Outside of mine.
hearing my tongue lead talk. She's more than the man I thought. She's taking my universe by leaking the lovely love. Toiveethan aina toteutuvat omalla tavallaan, aina yllättyy, kun toivoo jotain. Niin tänne voi heittää kolikon, pienen kolikon, ja sitten saa toivomus toteutuu. Kyllä sieltä tulee jotain oikeasti, taidetta tai jotain muuta sen tyyppistä. Siellä on arpoja. Siellä on vaikka mitä. Kiitos yleisölle. Kiitos.